Moro ihmiset. No, tässä on tullut 2 kuukauden tauko ja hakeen tämänkin videon lyhyen. Mun piti jouluna tehdä päivitysvideo, mutta en mä sen sano aikaiseksi. Nyt mulla olisi tullut muita kiireitä, en mä sano mitään videoitakaan aikaiseksi. Siis let's play videoita. Mutta lyhyesti sanottuna, se tuntui alkuun jossain vaiheessa tupakoimattomuus. No, välillä on ollut enemmän ja vähemmän rankkaa, mutta yhdessä kohtaa se tuntui niin kuin jotenkin, en mä tiedä, teki sen jo alkoi tottumaan. Ja nyt niin kuin, tai sanotaan, että se tuntui omituiselta, mutta siihen alkoi tottumaan sille. Mutta nyt niin kuin, tuntui vähän niin kuin sille, että niin kuin, mä en olisi ikinä tupakoinutkaan. Toki niin kuin vieläkin voisi, niin kuin, se on vasta niin kuin kuukauden päässyt, kun on päässyt oikeasti varsinaisesti eroon. Että katso, jos mä teen siinä kohtaa jonkun videon vielä uudestaan kuukauden päästä tai jotain. Mutta no, nyt mä yritän alkaa tekemään ja samanaikaiseksi sehän noita let's play videoita, mutta joo, tai alkaa tuntumaan jo ihan niin kuin normaalta elämältä. Tai tuntuu jo viimeisen kuukauden ainakin. Mut joo, tosiaan, no, olen nyt pysynyt erossa tupakasta ja mulla oli synttärit tuossa tämän kuun alussa, helmikuun alussa. Ja palkitsin itseni ja ostin sille Wii Uun. Mä menisin tehdä sen jonkinlaisen unboxausvideon, mutta mä sitten tehnyt semmoista. Mut joo, jos seuraava video olisi joku let's play video.